Tervetuloa Iltalehden ja ILTV:n tilannestudioon. Tällä viikolla keskustelemme muun muassa siitä, missä tiukimpien taisteluiden painopiste tällä hetkellä on. Lisäksi paneudutaan Ukrainan kykyyn tehdä iskuja Venäjän maaperälle sekä katsomme videota siitä, miltä Saksan toimittama aseapu käytännössä näyttää. Tilannestudiossa kun ollaan, niin paikalla tuttuun tapaan asiantuntijamme Emil Kastehelmi. Emil, viikon takaisesta tuo tilanne tuolla rintamalinjoilla ei ole hirveän paljon muuttunut. Venäjä jatkaa hyökkäyksiään tuolla Donetskin alueella. Ukrainan operaatiot puolestaan on keskittynyt tuonne Luhanskin pohjoisosiin. Joo, eli rintamat ei ole liikkunut. Siellä on muutamia kyliä nyt sitten vaihtanut omistajaa niin Donetskin alueella, eli Ukrainalta Venäjälle. Ja sitten toisaalta Pohjois-Luhanskissa on mennyt sitten Venäjältä todennäköisesti Ukrainalle. Sitten tuolla on myös kokonaan hiljaisina rintamaosuuksina Zaporizhzhia ja Herson, eli niissäkään ei ole nyt tapahtunut mitään sen suurempaa. Tähän saattaa osa syynä olla tietysti nyt useampiakin asioita, eli samoja Venäjä on saanut nyt näitä mobilisoituja joukkoja. Siellä on säät, eivät edelleenkään suosi hyökkääjää, eivätkä toisaalta kovin paljon puolustajaakaan. Sitten tässä on näitä tämmöisiä niin sää kuin sotilaallisia realiteetteja, jotka vaihtelee hieman alueittain ja viikoittain. Niin tiukimpien taisteluiden painopiste on ollut tuolla Bahmutissa jo jonkun aikaa ja ilmeisesti molemmat osapuolet on kärsineet siellä tappioita. Onko puolin tai toisin havaittavissa mitään etenemistä? No siellä on Venäjä edennyt Bahmutin eteläpuolella taas semmoisen noin parin tai kolmen kylän verran. Kyseessä on aika pieniä kyliä, ei ole tämmöistä mitään kovin merkittävää muutosta aikaisempaan, eikä toisaalta myöskään esimerkiksi mitenkään maantieteellisesti erityisen merkittäviä kohteita päätynyt Venäjän haltuun viime aikoina. Venäläislähteet väittää, että Ukraina on pyrkinyt tekemään vastahyökkäyksiä myös siellä ja että nämä olisi kuitenkin epäonnistuneet. Tässä todisteeksi on esitetty videoita, joissa muun muassa tuhoutunutta Ukrainan aseavuksi lännestä saatua kalustoa on sitten tuhoutuneena teidän vierustoilla. Eli vähintään taistelua siellä on käyty läntisen aseavun turvin. Tämä Bahmutin tilanne on Ukrainalle siis ilmeisen vaikea, niin mikä sen merkitys on? No mikäli tämä nykyinen kehitys jatkuu myös tulevina viikkoina, eli per viikko jokunen kylä tai joitakin alueita päätyy Venäjän haltuun, niin se alkaa väistämättä uhkaamaan Ukrainan asemaa Bahmutissa pitkällä aikavälillä. Esimerkiksi tämän vuoden loppuun mennessä tai ensi vuoden tammikuun aikana tai näin edespäin. Eli tässä on nyt keskeistä se, että Bahmuttia pystytään huoltamaan kahden tämmöisen vähän isomman tien avulla. Eli pohjoisesta niin tulee tie ja tulee myös rautatie ja sitten toisaalta myös lännestä tulee toinen tie. Läntisen tien saavuttamiseen Venäjällä on vielä matkaa semmoinen 4-5 kilometriä, mutta toisaalta sitä kohden Venäjä on tällä hetkellä myös viime aikoina näitä suurimpia etenemisiään tehnyt. Tuon Krasnohoran risteyksen saaminen olisi Ukrainalle myös siinä mielessä haasteellinen, että se voisi vaikeuttaa sitten osan kylistä huoltoa sillä alueella. Mutta totta kai Ukraina kontrolloi nykyään Isiumia ja sitä aluetta se ei ole enää Venäjän hallussa, joten sinne ei voida muodostaa semmoista samantyyppistä pussia myös tuommoisia tärkeimpiäkään risteyksiä katkomalla. Mutta Bahmutin huoltoa se kuitenkin merkittävästi vaikeuttaisi. Niin mitä Venäjästä oikeastaan tuolta Bahmutista nimenomaan tavoittelee? No siinä on tavoitteena todennäköisesti saartaminen kahdesta eri suunnasta. Eli kuten tuossa näkyy noi oletetut hyökkäyssuunnat, niin pitäisi tietysti saada nämä huoltotiet katki. Sitten Venäjä todennäköisesti haluaa tuolla suojata myös ton sivustansa ja pitää siellä painetta yllä, jotta Ukraina ei voi laittaa kaikkia joukkojaan estämään sitä tielle pääsyä. Ja sitten kun molemmat tiet on katki, niin siinä ukrainalaiset joutuu hiljalleen miettimään sitä, että miten tehokasta puolustustaistelua täällä kaupungilla voi enää käydä. Tuleeko riski siitä, että ne joukot jäisi sinne mottiin?
Eli kokonaisuudessaan tässä Ukraina saattaa joutua tekemään sitten semmoisia samantyyppisiä harkintoja, mitä jouduttiin vaikka kesällä Lisichanskin suunnalla tekemään. Et Venäjä pyrkii nimenomaan tähän saartamiseen, ei haluta taistella sillä lailla kortteli korttelilta, todennäköisesti Bahmutin sisällä, koska se on kallista, se on vaikeaa, se on ikävää, niin näkisin, että tämä tämmöinen saarustusyritys on nyt se, mitä tässä haetaan. No puhutaan sitten vähän Ukrainan iskukyvystä. Tässä on viime aikoina kerrottu Ukrainan onnistuneen tekemään iskuja myös tuonne Venäjän maaperälle, ja tämä on ilmeisesti aiheuttanut siellä Venäjällä jonkun verran jopa pelkoa. Joo, tämä Ukrainan iskukyvyt aiheuttaa oikeastaan monenlaisiakin reaktioita Venäjällä. Eli viime tilannestudiossa me käsiteltiin näitä Venäjän linnoitteita Pohjois-Luhanskissa, mutta nyt tässä on tullut uutta kuvaa siitä, että lohikäärmeen hampaat leviävät nyt sitten myös Venäjän puolella Kurskin oblastissa, Belgorodin suunnalla ja näin edespäin. Eli siellä nyt selkeästi Venäjä valmistautuu siihen, tai ainakin siellä on jonkinnäköinen tämmöinen ajatus siitä, että Ukraina saattaisi haluta hyökätä Venäjän kautta nyt sitten jotenkin esimerkiksi omia alueitaan vapauttamaan tai jotakin. Että toi Belgorodin alue ja varsinkin Belgorodin kaupunkihan on Venäjälle sotilaallisesti tärkeä. Eli siihenkin halutaan varautua, ettei tule mitään yllätyksiä sit siellä. No eikös kuitenkin jo kevään ja kesän aikana ollut viitteitä siitä, että venäläissotilaat nimenomaan tuolla Belgorodin alueella kaivaisivat jonkinlaisia poteroita tai pienempiä asemia? Joo, oli. Että tämä jäi ehkä hieman epäselväksi, että onko tämä ollut jonkinnäköistä tämmöistä niin kuin varsinaista kunnollista valmistautumista ja linnoitettujen asemien rakentamista, vai onko tämä voinut liittyä sitten vaikka jonkinnäköiseen semmoiseen kevyempään harjoitteluun ja sitä kautta varautumiseen. Mutta nyt nämä tässä viime aikoina tulleet kuvat on ensimmäisiä tämmöisiä selkeitä todisteita siellä, että kyse ei ole enää mistään tämmöisestä niin kuin kevyestä harjoittelusta ja poteroiden kaivelusta, vaan ihan tämmöisestä aika vakavasta panssariesteen rakentamisesta. On aika selvää, että Ukraina ei ole nyt lähtemässä sen rajan yli millään mekanisoiduilla joukoilla tai suuremmilla osastoilla. Et pienempiä tiedusteluyksiköitä, niitä nyt tietysti varmaan liikkuu molemmilla osapuolilla raja molemmin puoli, mutta tietysti semmoisia nyt ei millään panssariesteillä lähtökohtaisesti torjutakaan. Et on jokseenkin ehkä sanoisin huuruista ajattelua tuolta Venäjältä, että Ukraina nyt lähti sitten sinne suuntaan näillä suuremmilla yhtymillä, koska siis Ukrainallahan on täysi työ omien alueidensa vapauttamisessa ja siihen panostamisessa, että saadaan edes tehokkaita operaatioita Ukrainan alueella aikaan. Eli siis se, että käytettäisiin nyt sitten vielä näitä arvokkaita joukkoja siihen, että aiheutettaisiin jonkinnäköistä tämmöistä sotaa nyt sitten Ukrainan ja Venäjän raja-alueella, niin se olisi aika erikoista. Että Ukrainallehan toki on tässä paljon hyviä mahdollisuuksia. Ukrainalle on pirun hyvä se, että Venäjä nyt sitten tavallaan varjonyrkkeilee ja kuumottelee jotain tämmöistä täysin epärealistista skenaariota vastaan, tuhlaa näitä tämmöisiä resursseja siihen, että laittaa nyt sitten oikeasti yksikköjä kaivamaan ja linnoittamaan sinne paikkoihin, jotka ei tule näkemään tässä sodassa äärimmäisen suurella todennäköisyydellä yhtään minkäänlaista taistelua. No mistäs venäläisten asemien valmistelusta omalla maaperällään sitten on pohjimmiltaan kysymys? No, koska sillä ei vastata realistiseen sotilaalliseen uhkaan noin niin kuin lähtökohtaisesti, niin se on ehkä enemmänkin tämmöistä propagandaa siis omille kansalaisille. Halutaan ensinnäkin näyttää se, että täällä valmistaudutaan myös ja täällä torjutaan kaikki mahdolliset uhat, mutta sitten myös ehkä halutaan toisaalta luoda semmoista kuvaa, että Ukraina olisi jotenkin nyt niin kuin vakavampi uhka Venäjälle kuin se oikeasti onkaan. Halutaan tällä lailla osoittaa, että tämä sota on ehkä jollakin lailla oikeutettua, koska Ukraina saattaa sieltä rajan yli nyt sitten tulla oikeasti vahvemmillakin joukoilla. Mutta tämä on tietysti,
tietysti ihan harhaluuloa. Mutta Ukrainahan on kuitenkin tullut ilmoja pitkin, eikä niinkään maita pitkin. Joo, tämä on totta. Et sehän on nyt nämä viimeisimmissä iskuissaan juuri iskenyt hyvinkin syvyyteen esimerkiksi lentokentille. Eli toisin sanoen Ukraina omaa jo tätä kykyä, jolla se voi operoida sitten syvemmälläkin Venäjällä. Mutta se tekee sen tosiaan lähtökohtaisesti ilmasta. Eli tämä Venäjä näitä esteitä kaivavalla ehkä nyt valmistautuu sitten semmoiseen vähän väärän tyyppiseen uhkaan. Ja nyt nämä Ukrainan tekemät iskut, mitä ollaan nyt nähty, niin sehän ei ole ensimmäinen kerta ja se ei tule olemaan myöskään oletettavasti viimeinen kerta. Jopa Belgorodissakin on ennen tapahtunut tämmöisiä omituisia räjähdyksiä, joiden alkuperäistä kumpikaan osapuoli ei ole ihan sanonut juuta eikä jaata. Ja sitten toisaalta tämmöiset yksittäisetkin ilmaiskut, mitä Ukraina tekee sinne tänne Venäjän alueelle, niin vaatii Venäjältä kuitenkin toimenpiteitä. Se vaatii varautumista, se vaatii muun muassa ilmapuolustusresurssien sitomista. Ja samalla toisin sanoen Venäjä varautuu tämmöisiin mielikuvitusuhkiin, jotka tulisi maata pitkin, mutta se joutuu myös varautumaan tavallaan näihin todellisiin uhkiin, jotka tulee ilmojen kautta. Eli tietyllä tapaa Ukrainalle on siis hyödyllistä jatkaa näiden kaiken näköisten tämmöisten uhkamahdollisuuksien viestimistä ja niiden ylläpitoa, koska se pakottaa Venäjän tuhlaamaan omia voimavarojaan. No, otetaan sitten aseapu seuraavaksi käsittelyyn ja keskitytään tänään Saksaan. Heitähän on kritisoitu paljon tästä, että he eivät ole lähettäneet Ukrainaan riittävästi aseapua. Silti siellä on ihan kohtuullisen paljon tavaraa Ukrainalle lähetetty, mutta edelleen esimerkiksi taistelu- ja rynnäkköpanssarit on siellä kiellettyjen listalla. Niin otetaan tähän väliin videonäyte ilmatorjunta panssarivaunusta ja sen toiminnasta. Joo. Eli siellä näkyy nyt sitten Gepard ilmatorjuntapanssarivaunu, joka ampuu ainakin väitetysti risteilyohjuksen nyt sitten alas. Ja siinä myös tämä sotilas alkaa ampumaan jonkinnäköisiä tämmöisiä riemun laukauksia vielä siihen sitten päälle. Eli tämä on käsittääkseni ensimmäinen kerta, kun me nähdään Gepard tosi toimissa. Niitä on ollut jo kesästä asti Ukrainassa, mutta niistä ei ole hirveästi kuvamateriaalia aikaisemmin liikkunut. Eli Gepardihan on otettu jo 70-luvulla käyttöön, mutta on, kuten tästä nähdään, niin edelleen ihan toimiva peli päivityksineen. Se on rakennettu Leopard ei kakkosen, vaan ykkösen rungon päälle. Ja aseistuksena siinä on 35 millistä konetykkiä ja mukana tulee myös tutka siinä vaunussa. Ja näitähän on käytetty Ukrainan sodassa tähän mennessä etenkin torjumaan siis droneja, näitä Iranin tai iranilaisvalmisteisia niin sanottuja itsemurha- tai kamikaze-droneja, mutta sitten toisaalta on todettu, että ne on ihan toimivia myös sit ohjuksia vastaan. Saksa vielä kunnostaa tätä viimeistä Ukrainaan lähetettävää erää, mutta ensi kevääseen mennessä siellä pitäisi olla jo useampi 10 sitten Gepardia toiminnassa Ukrainan alueella. Miksi nämä Gepardit sitten on Ukrainalle niin erityisen tärkeitä? No, Ukrainahan tarvii kokonaisuudessaan jatkuvasti lisää tätä ilmatorjuntakalustoa, koska Venäjällä on edelleen käynnissä tämmöinen laajamittainen siviili- ja energiakohteisiin iskemistoiminta päällä. Nämä Gepardeissa on se hyvä puoli, että ne on tehokkaita ja niiden konetykkien käyttö tällaisiin ilmatorjuntatehtäviin, kun torjutaan vaikka droneja, niin on merkittävästi halvempaa kuin se, että käytettäisiin jonkinlaisia ohjuksia sitten tämmöisten torjumiseen, oli ne ohjukset sitten olalta laukaistavia tai sitten vaikka jotain S-300-sia. Eli toisin sanoen ei välttämättä jouduta käyttämään enempää rahaa torjumiseen kuin mitä sitten se kohti tuleva kohde maksaa, ja se on todella hyvä juttu myös sitten Ukrainalle, koska
Täällä on tällä hetkellä ilmatorjunnan tehtävänä on se, että se takaa näiden yhteiskunnan kriittisten osa-alueiden toiminnan. Ilman ilmatorjuntaa Ukrainalta kerta kaikkiaan vaan loppuu kyky siis tarjota esimerkiksi energian kautta peruspalveluita kansalla, joka on iso ongelma talveen kohde, joten Gepardit tekee nyt erittäin tärkeää työtä. Kiitoksia Emil Kastehelmi. Ja loppuun vielä terveisiä Ukrainasta. Tällä kertaa avustajamme Anatoli kirjoitti meille maanantaina havainnoistaan päivänä, jolloin Venäjä teki lukuisia iskuja ympäri Ukrainaa. Vihaan kaikkia venäläisiä. Vihaan heitä. Kärsiköön he samat kärsimykset kuin minä, huusi iäkäs rouva keppiinsä nojaten, yrittäen hitaasti astua alas metroasemalle. Tuo oli vain yksi esimerkki siitä, kuinka aamuni alkoi. Venäläiset ampuivat satoja raketteja Ukrainaan. Ihmiset ryntäsivät suojiin. Minua lähinnä ollut suoja oli metroasema. Vaimoni, englannin bulldogimme Beauty, ja minä saavuimme täpötäydelle Terekmin metroasemalle Kiovassa. Osa ihmisistä istui lattialla ja keskittivät kaiken huomionsa puhelimiin ja tabletteihinsa. Raskaana oleva nainen hengitti raskaasti ja yritti istua. Ympärillä ei varsinaisesti ollut kaaosta. Sitten kuulimme voimakkaiden räjähdysten sarjan. Ihmiset alkoivat huutaa. Eräs kaveri itki. Osa alkoi taas pian sen jälkeen syömään ja juomaan. Toisin sanoen ukrainalaiset alkavat jo tottua venäläisiin raketteihin. Kirjoitan teille täydellisessä pimeydessä. Sähköä ei ole ja internet täällä Kiovassa toimii hyvin hitaasti. Tässä oli tämän viikon tilannestudio. Nyt oikein paljon kiitoksia seurasta ja näkemiin.